Onks toi oikein? On. Sä saat se sitten aikanaan itsellesi. Täällä on tapettu ihmisiä. Sitä ollaan maailmalla pyöritty ja et faija hautajaisen kerran. Kyllä mun piti tulla, mutta siinä tuli vähän muuta. Ollut duunia ja kaiken näköistä. Sulla duuni. No olemme nyt töitä tehnyt. Tästä painetaan. Tulee lipas. Mitä vittua sä teet? Haluatko vittu, että mä tapaan sut, hä? Kuka sut on tuolla tavalla opettanut puhumaan? Sä.